Helsingissä ollaan Longinojalla ja täällä Mikko Peltsi-Peltola kanssani muuminmukista kahvia ryystää. Longinoja, pieni puro. Mikä tällaisten pienien kauniiden purojen funktio sinusta on? Se on iso, rakas kalalaji, taimen. Sen oloja kun turvataan vapaaehtoistoimin, niin sillä on musta tosi iso merkitys luonnolle ja ihmisille. Longinoja etunenässä täällä on tehty tosi hienoa työtä ton merivaelteisen taimenen eteen. Ja se on musta kaunista ja hatunnoston arvoinen suoritus. Nyt ollaan Savelassa ja niin onko tämä nyt Savelan koski viralliselta nimeltään. Nyt tänä vuonna tehdään sitten remppaa ja kunnostustyötä tuossa, mitähän sanoisin, 50 tai 100 metrin päässä koirapuistolla. Lähteekö Peltsi mukaan kunnostustöihin? Jos osuu kalenteriin sopiva ajankohta, niin näin lihaksikkaana ja tehokkaana miehenä, niin ilman muuta. Oletko muuten kertaakaan nähnyt täällä Longinojalla vielä kaloja? Oletko päässyt katsomaan kutuhommia syksyisin? Olen nähnyt monta kertaa. Sanotaan, onko mä nyt 2 vai 3 syksynä tässä jonkun verran rampannut, niin olen nähnyt. Sehän se on se, kun käy ensin kunnostamassa kutupaikkoja ja sen jälkeen vielä näkee, että ne kelpaa kaloille. Ja tuommoinen iso taimen, kun tuossa kutee, niin sehän se mahtava palkinto on. Että se tuntuu kyllä todella hienolta.